Lenkkaritapa oli tehdä tätä, että otettiin vaan jonkin verran savea sen verran, että se mahtuu tonne sisälle. Tungetaan se vaan tonne, kun sä painat tosta. Sieltä tulee kaikkia tollasia ulos. Tietty sä oot, tässä on sulle ala. Ja sit tossa on vähän savea, kannattaa ottaa ehkä vähän vähemmän. Eli pannaan se vaan tänään. Joo. Ja sit sä vaan puristat sen sieltä. Just näin. Ja se tuntuu ihanat puristaa se. Ämpäriin tää koko ylä ja näin ihan veden alle, niin sittenhän se ihan hajoaa sinne. Sitten se voi kierrättää sen saleen tässä vaiheessa vielä uudestaan. Sitten kun se on käynyt poltossa, niin sit sitä ei voi enää kierrättää. Sen takia me aina sitten mietitään oppilaiden kanssa, että mitä poltetaan ja mitä kierrättää.